Moi, mä oon Pinke. Viimeksi kun mulla oli synttärit, mä olin kihloissa. Mutta kuten tiedätte, asiat on nyt toisin. Vain minä ja lemmikki Siili. Näitä synttäreitä mä oon kuitenkin oottanut kauan, koska 23.3.2023 ja mä täytän 23 vuotta. Joten tämä on sinkkupäiväkirja. Jos jotain minä rakastan syntymäpäivissä, niin ne on personoidut synttärionnittelujutut. Mun isoveli on niissä ihan vika hyvä. Kuunnellaan, mitä se tällä kertaa keksii. Tänään on sun päivä näyttää kirkkaalta mullekin. Olemme täällä yhdessä maailmassa, ihmeellisessä rakentamassa. Olet lahja maailmalle, tosi upea syntymäpäivää sinulle. Ihana Olli! Nyt mä teen täydelliset syntymäpäiväletut itselleni. Hyvä aamupala. Laitetaan vähän kaakaojauhettakin ja mä aika useasti oon ostanut aina croissantteja itselleni aamupalaksi synttäreinä, mutta mä ajattelin, että mä teen nopeasti itselleni söpöjä pieniä lettuja. Oi. Salaisuus on laittaa ihan vähän vaniljasokeria sinne sekaan, niin tulee niin hyviä. Mulla on huomenna juhlat, koska tänään on torstai, niin ei kukaan nyt niinku tulisi juhlimaan syntymäpäiviä torstaina. Perjantaina juhlat, niin leipästään perjantaille semmonen hieno turkoosijuustokakku. Tai se olisi vähän niinku unelma. Kyllä mun täytyy sanoa, että tietyllä tavalla sille haikea olo, että mä vaikka herännyt jonkun ihanan ihmisen vierestä. Meillä on aina perheessä tapana ollut silleen, että jos jollain on syntymäpäivä, niin se herätetään aamupalalla sänkyyn. Mä en jo unohtaa, kuin haikeeta tää on sit herää silleen yksin. Et kun ei olekaan sitä silleen kumppania. Mut mä oon itse itselleni kumppani. Teen itselleni syntymäpäivä aamupalan. Hassu, että mun keho on ollut 23 vuotta täällä. Kiitos! Mä jotenkin ajattelin, että tiedätkö jotain niin kuin maailmanluokan tapahtuu, että mä lennän jonnekin avaruuteen tai mä hyppään lentokoneesta laskuvarjohypyn tai... Musta tuntuu, että ne kaikki isot mullistukset on kyllä tapahtunut mun niin kuin sisällä. Mä oon nyt uskotellut tässä eilisen ja tämän päivän Tinkelle, että mä olisin kipeä. Mut se ei tiedäkään, että mä oon tulossa Lahteen ja että me yllätetään se tytin kanssa. Pistin sinistä spraymaalia hiuksiin ihan vaan, koska turkoosit synttärit. Mua jännittää! Mä en tiedä, onko se alkanut yhtään epäilemään, mutta toivotaan, että ei. Siellä on meidän lahja paketoituna. Näette sen ehkä myöhemmin. Olen päästy hissiin. Mua jännittää, jos paljon onnea vaan! Paljon onnea! Tinke! Voi vien ole kipeä! Voi sinulla on ai vitsi, mä kuolen! Muuttuu! Hyvä syntymäpäivä, rakas! Se on paketoitu! Se on paketoitu tommosen ihanan pikku pääsiäispaperin. Tää on meidän yhdeislahja. Joo. Apua, kun mä itken. Tää sitten johtuu menkoista, tää itkeminen. Joo. Mullakin on kovea kofeiiniaddiktio ja sen takia mun kädet tarisi. Syystä, että pääsiäinen lähestyy. Me nyt piilotetaan vähän sen kämppään. Vähän. Muutama vähän. Hassu. Se on cheer-treeneissä. Siis hauska juttu. Täällä on edelleen tikkari. Moi Tinke, kun katsot tätä. On tullut aika recreeittää Tinken 6 vuoden takainen keksiohje. Tarvitaan tietenkin jauhoja. Sitten leivinjauhetta. Ja siis mä katoin tätä vaan, että onks tää niinku oikee juttu, että sillä on oikeesti leivinjauhepussi. Että onks tää jäänyt niinku muutosta Excelltä? Mut ei oo. Mä katoin sen toisen keksivideon ja sillä on siinä vaniljasokeria tämmöisessä tismalleen samanlaisessa pussissa. Eli se ongelma on Tinkessä. Onkohan meillä edes kaurahiutaleita? Mä en löytänyt kauraviipahiutaleita. Tänään me päästään leipomaan. Yes. Täälläkin on joku ripsi. Hygienistä. Kyllä sillä on oltava ne sinistä. Noin ryskä. Jos se on noin. Piti sanoa roska, sanoa ryskä. Painakaappi on kuin solteisää. Aha, se meni vähän yli. Tuotteet minä on käytetty.
Pitää kaura hiutaleita. Where are those? Astuin sen päälle. Mä kävin just kiertää 20 asuntoa. Lopputulos on edelleen tämä, mut nyt Tinke vastas. Mie käy nyt kaupassa. Se käy siis hakee meille niitä kaurahiutaleita nyt kaupasta. Mä postasin tästä mun snappi, niin Viltti laittaa, että äijät räjäyttää toisen kodin, kun se on hetken muualla. Tinke, Tinke on tullut trenestä. Mulla on varmaan menkat mennyt läpi. Sun eteismatto on erittäin mielenkiintoinen. Ui. Eija. Älä jaksa! Onko mun asunnossa nyt munaa? Niinku paljonkin. Ei ku... Voihan munat. Puolidesi on myöhemmin, mä en tiedä, missä ne kaurajutaleet on. Tulee ennakkosyötä. Läpi. Moi. Näkyykö hyvin? Oota, mitä me nyt 2 tuntia ollaan tässä leivottu, niin... Pitääks mun sekoittaa tää tasaiseksi? Joo. Sitten tää on mun lempiosuus. Sä et oo sitä taikinan koostumusta. On aika tärkeimpään osuuteen, joka on... Tehdään siitä turkoosia! Tää oli niin lastenohjelma. Coco Tinke. Sä, mut mulla on ehkä sinistä sormista. Nyt suklaata herkkutaikinaa. Tehkää kekseistä maukkaita. Sun pitää kuota sitä taikinaa. Noniin. Mitä sä? Ja ohjeiden mukaan. Tehkää kekseistä eli maukkaita. Taikinaa. Okei, nyt on käsittää sitten joka paikassa. Tulee turkoshi keksejä. Ota, mulla on tos, mulla on sun puhelin jo valmiin. 23. Älä peitä kelloa. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Menikö se? Meni. Meni. Toisessa päässä on tikkari. Ja hissi nousi. Huomenna on juhlat. Tää on se mun synttäritaika. Ja mä oon manifestoinut, että jotain pitää tapahtua. Taivaalla näkyy revontulia. Siis mä en kestä. Siis siellä on revontulia. Legit, siellä on revontulia ulkona. Mä en ehkä edes taju, kuin siistii tää on. Oh my god! Tää on nyt se synttäritaika. Mä teen semmosen vegaanisen ja gluteenittoman synttärikakun. Siitä tulee juustokakku. Toivotaan, että se ehtii jämähtää ennen kuin vieraat tulee. Siis täytyy myöntää, että kun isoveli soitti ja onnitteli, että onneksi olkoon ja mitä suunnitelmia. Mä oon jotenkin ehkä naurettavan paljon jotenkin haipannut itselleni tätä mun syntymäpäivää, koska mä oon jotenkin ajatellut numeraalisesti, että tää tulee olemaan niin maaginen. Mut ei se silleen tuntunut nyt niin ihmeelliseltä ja mä mietin, että tuunkohan mä pettymään. Mut sit mä jotenkin tajusin siinä aamupalaa tehdessä, että se lähtee kaikki sisältä. Tapahtuuko ulkoisesti nyt mitään semmoista ihan hullun isoa muistettavaa? No okei, revontule tapahtui ja mä oon ihan ihmeessäni siitä edelleen, mutta mä ehdin tekee kaikkia siistejä, hulluja juttuja sitten niin kuin joku toinenkin hetki. Tai et ei kaikkea tarvi kasata sille yhdelle maagiselle päivälle, kun elämä voi olla maagista. Mä löysin tämmösiä aivan ihania muffinssivuokia. Tein niin, että tommoset vadelma-yllätykset noihin kaikkiin muffinseihin, niin tulee hyvät. Pistä kunnolla ylös. Hop, hop. Ja lantio suorana. Joo, tympi rupes lentää. Boom, boom, finnairdy. Takana seuraa. Joo. Okei. Miksi sä pidät ne jalat erillään? Mä kävelin siis cheer-treeneihin, niin mä itkin onnesta. Mä lähetin ääniviestin perheryhmään, että mä oon niin onnellinen tällä hetkellä. Ja se kaikki kumpuaa sisältä. Mä oon niin hyvässä jamassa itseni kanssa, että se jos mikä on niinku paras syntymäpäivälahja itselleni. Ei kun mun kaikki turkoo sit on totta kai mun penaalissa. Huojuva turkki. Kakku ei pysynyt kasassa, mutta se on ihan hyvää. Se ei niinku liian makea.
Roshite Steffi, siellä on piikkejä. Se haistaa sen pöllyä. Totta kai. Lady Neolat minne lähtee katsomaan. Mä oon siis ikinä nähnyt siiliä tälleen näin läheltä. Niin tää on niinku, this is so cool. Etkö oikein? Se on ihan en mä nyt näin läheltä oo. Mä oon nähnyt, mutta en näin läheltä. Kato, mun on sai. Yeah, displaying childish emotions. Mitä nämä tarjoavat sinulle tulevaisuudessa? Businesswoman, less, yes, ah. Siellä on lentävä possu. Kossu. Tuona paha, kun uusi kakka sit ettii noita sivuja 5 vuotta sitten. Minun menneisyyteni on, että ne on mennyt väärään suuntaan. Ja... Osuuko oikein? Ja niin kuin päästään mun unelmoja valloille ja unelmoida isosti, niin sit tässä on sillä, että se tulee ihastumaan mun siihen unelmoja puoleen.